Mua vikettää niin paljon. Nyt on kyllä! Terve ja tervetuloa Konts-kanavalle pitkästä aikaa. Tämä on ollut monille tuttu meidän aihepodcastin tiimoilta, mutta nyt pitkäaikainen haaveemme toteutuu. Me aletaan tekemään tänne siis kontsaa. Kontsaa, kaikkea tosi tyhmää. Joo. Mitä nyt ikinä tulee mieleen? Niin, eeppistä ja sitten vähän vähemmän eeppistä, eli ihan puhdasta nollakontsaa. Mutta pointti on se, että me tehdään porukalla. Löydettiin nyt vihdoin paikka ja mihin voidaan niitä tehdä. Ja toimistohaasteet ja muut tulee tulevaisuudessa myös tänne. Kyllä, nyt kaikki tilaa tämän kanavan ja laittaa ilmoitukset päälle, että saatte sitten heti nollakontsat suoraan linjoille, kun niitä tulee. Ja jos haluatte oikeasti auttaa, se on täysin ilmasta, niin kommentoikaa, heittäkää ylä- tai alapeukkoa ja perustelkaa vaikka se, niin se auttaa paljon meitä sitten tuolla YouTube-algoritmien maailmassa. Ja jos teillä tulee jotakin idiksiä, mitä me voitaisiin tehdä tänne kanavalle, niin tonne alas, laita kommentti. Ja kuten näistä meidän asusteista voi ehkä jotain päätellä, niin tänään on luvassa 24H erähaaste toimistolla. Mä oon nyt vähän pettynyt näihin äijiin, koska teillä on taas niinku joku farkut jalassa. Niinku ei mitään eräkamaa. Tää? Pitikö tähän nyt niinku pukeutuukin asiaan? Piti. Matellaan tuolla sellaiset kaikista hienoimmat joku ruutuhousut päällä. Mä oon täysin kommandona täällä sisällä. Niin Matti on alasti tuolla. Kyllä. Tuolla on nyt kevät ja pitkällä, kun me tätä kuvataan, niin mä otoin tän hyttysiä pelkään ehkä eniten tässä. Ja meidän toimistolla on nähty paljon ötököitä muutenkin. Niin. Mutta tää on varmaan meidän kaikkien semmonen eka kunnon 24H-haaste, tämmönen niinku intensiivinen. Niin Ei olla muuten varmaan ennen ikinä tehty 24H-haastetta. Ei ainakaan täällä porukalla. Joo. Laitetaan timeri käyntiin ja lähdetään eräilemään. Niin jätkä. Täällä on meidän leiri. Aurinko paistaa vielä, mutta aurinko myös laskee tänään. Mä näen oikeassa elämässä vai? Kyllä. Meillä aurinko on vielä päällä. Okei, joo. Joten pitää nyt ennen kuin aurinko laskee, niin pistää teltta pystyyn. Kello on vasta 4. Eihän tässä mikään ole. Ei oo, mutta siis missä teidän rinkat? Täällä on. 5 kilsaa tarvittiin tänne. Mulla ei oo täällä mun repus mitään. Mä en edes tiennyt, että tähän pitää valmistautua. Mulla on täällä yksi tärkeä juttu, mikä mä annan teille nyt. Mä pelastan nahkani nyt tällä. No. Korvatulpat koko väelle. Mä mietin että toivottavasti jollain on. Saha nimittäin käy tänäänkin. Mun haltissani pörisee vaan ne läpät. Se voi olla, että muutamat pörinät sieltä kyllä tulee. Korvatulpat löytyy kaikille ja eipä siitä. Sitten mulla on reppu täynnä, mutta kaikkea turhaa. Voinko mä laittaa jo nyt nää? Laita vaan. Mä en jaksa kuunnella teitä. Joo, mä luulen, että noita tarvitaan vähän aikaisemminkin jo tänään. Ja hei, tärkeä, peseytymiseen. Toilet wipes. Toilet wipes. Näillä pestään. Ne kaikki taktiset paikat. Ne mihin aurinko ei missään. Ai sä rupesit jo kasaa sitä telttaa oikein. Joo. Valaat sä tän paikan tässä? Tässä on sun näköinen tämmönen. Siinä mä kokeilen, että jos se mahtuisi siihen. Se on tunkeilijoita varten. Minkälaisia tunkeilijoita tänne voi tulla? Karhu. Mä vai? Karhu. Niin. Onpa nää pitkät nää tikut. Nyt tää pitäis saada. Tää on vähän alas tää meidän leiripaikka. Hetkonen, nyt ei näytä. Tää näyttää nyt jotenkin super paljon isommalta, mitä tää niinku. Toisaalta tää on 3 hengen teltta. Eli tuleeko sinne 3 ihmistä? Ei, me nyt Herran Jumala nyt niin läheisiä olla. Okei, tästä tuli vähän Hetkonen! korkeampi teltta. Miten tää on näin iso? Silloin kun tää on luonnossa, tää näyttää paljon pienemmältä. Niin näyttää. Mahtuu. Jos vaan nitistetään se semmoseksi 2 hengen. Voi vitsi. Se on vähän kyllä vielä tilaa, mutta on se aika hauska tuolla mun mielestä. Tää on hyvä lavasta. Nyt, nyt se on hyvä. Se toki on vähän vonkura, mutta saatiin tähän nyt tilaa. Nyt me mahdotaan olenkin tässä. Itse, että voi haistaa eräällä tai semmoselle niinku teltalle tää sisä. Semmonen, siinä on semmonen oma haju, semmonen vähän joku heinä ja joku. Tarkoitat varmaan home. Kaveri laittanut sinne aivan täysin märän teltan sinne pussiin silleen, että Se aamukosteus on, se on taltioita. On.
No siis haistaa sen mukavasti ensi kerralla, kun se avaa. Pakko sanoa, että vähän niinku tässä jo pääsee semmoseen erätunnelmaan. No Matti on täällä taas niinku... Meille menossa. Niin, joo, Mä oon röffeille, mä odotan mun unelmien naista täällä. Mitä ulkoilma? Saadaan tuolta vähän ulkoilmaa. Näkyisikö siellä jotain eläimiä? Täytyy kytätä. Järvi ainakin liikkuu. Se on aika rauhoittavaa. Tässä on oikeesti aika seesteinen. Joo, ja siis kun meillä tulee tuolta tommosia luonnon ääniä myöskin, ja tääkin vähän pitää tommosta rätinää, niin siis... Ja lämmittää muuten. Ja lämmittää tietysti myöskin. Ollaan selvästi Suomessa, kun on tommonen vuoristo tuolla takana. Joo, siis tämähän on... Se on Saana tunturi. Sä voit melkein jopa haistaa sen luonnon tosta kasvista, kun sä makoilet siinä sen vieressä. Joo, siis tämähän on aika PVC. kasvi. Täällä on tämmönen niinku käki kukkuu täältä väliin. Oi. Ja siis toi vitsin riippukeino tossa takana näyttää siltä, että tohon olisi ihana mennä köllöttämään, mutta siis tohon kun vähänkin varaa painoa, niin tuolta tippuisi kaikki lamput ja muut systeemit. Että... No ei, kyllä se pysyisi. Juu. Mä voin kokeilla. Juu, ei. Ei, mitäs tehdä? Sairaan tylsää istunut tässä joku 8 tuntia. On kiva olla äijien kanssa. On. Mitäs nyt erällä nyt oikein muuten tehdä? Ainakin jossain vaiheessa pitää tehdä ruokaa. Mulla on itse asiassa tuolla pari semmoista niin kuin uutta eräsysteemiä, mitä mä haluan testaa. Ja mä ajattelin kalastaa mun ruoan. Aha. Joo. Wow. Siksi mä otin messiin siinä alussakin kannoin sitä vapaa, niin me kalastetaan tänään ruoka. Mä varmaan tälleen kaupunkilaisena, niin varmaan tilavoltilla saa. Niin, joo. Toimii hyvin. Kuljetusmatka on vaan pikkasen tulee ekstraa No, siitä. kyllä kun on espoolainen, niin kyllä kun tarpeeksi American Expressia heiluttelee ilmassa, niin kyllä se voltti tulee minne haluat. Nyt on näppärä setti. Mä just oon tän hankkinut ja nyt mä testaan tätä. Tää on siis tämmönen niin kuin veden keitin, taikka tämmönen niin kuin, mikä tää nyt on, kahvipannu periaatteessa, joka menee kasaan. No, tästä pitäisi tulla just sopivasti mun tähän kunnon trekking-pastaan. Ai että, pasta carbonara. Meillä on aina pasta carbonara oikeesti, aina. Se on aina. Siinä on hyvä mä otan tuolta järvestä nyt vettä. Ai että. Niin kato, kun se vesi virtaa vielä Niin, tänne. se vaan Täällä menee joki. Menee joki tästä meidän nuotion vierestä just. Ehkä kyseenalaista käyttää tätä täällä sisätiloissa, mutta onhan. Se tää karvamatta. Niin just sehän on tekokuitu. Niin, se vaan humahtaa, se on nopeasti ohi. Mä olen valmis. Olemme ottaneet kaiken huomioon, tämä on turvallinen ruoka. Mun piti edelleen kalastaa sen mun ruoka myöhemmin, onneksi ei ole nälkä vielä, niin ei tarvitse tässä muuta kuin nautiskella tästä esityksestä, kun Ville on meistä ehkä se, joka aina yleensä sählää, että jos tavallaan haluaa sitä hauskaa katsella niin kuin vierestä, niin yleensä se on Ville. No en mä nyt niin paljon sählää. No ehkä vähän sählää. Pistetään tuo kaasugrilli tuosta kiinni ja katsotaan, että miten lähtee. Nyt kyllä vuotaa tuolta aika paljon. Oi vitsi, nyt kyllä... Jotenkin tosi kuumat höyryt tulee tähän. Se kiehuu. Mutta Saitko fillattua lineen? Joo, kyllä. Siis tänne piti laittaa ihan sikana tätä. Hei, nyt tarvis kyllä jonkun retkilusikan. Tuohon piti oikeesti lisätä 350 millilitraa vettä ton pussin kyliin ja sulkea nyt Ville vaan katso sen fillainin siitä. Mä en nyt oikein, mua vähän pelottaa, että tuleeko tästä keittoa taas. Ville. No. Mitä? Mitä mä sanoin siitä? Että tää on komedia show? Add 350 milliliters boiling water. Miksi tässä lukee tillerä? Älkää jaksa kolko tommosia. Mut hei, kysyn vaan, jos tossa on näin paljon, tässä on 800 milli. Miksi tossa on fill level? Mä olisin laittanut noin kanssa. En mä ois lukenut sitä. Matti nyt piti sitä vissiin käsissä, niin se huomasi sen, mutta mä olisin kans laittanut siihen, mutta Matti äsken just sanoi ton. No mä otan kyllä vähän pois täältä sitä vettä. No, en mä voi enää ottaa ihan Se on nyt tilalla. keitto. Tän takia tää varmaan oli Outletissa, koska tää on vitun hämy. Fill level. Mikä juttu? Mä arvasin, että tässä käy näin. Koska siis yleensä, mä tiesin, että yleensä niihin laitetaan joku 4 desiä. Joo. Kun mulla on tehty roadtripillä noita, niin siinä on just, että siihen viivaan asti. Joo. Ja se on ihan selvä. Varmaan hieman vetistä.
Mutta perus fill level on tossa noin 900 milligrammaa, tai millilitraa. No tommonen litran keitto. No niin. Perussetti. No niin. Otetaan täältä nyt se pettymys. Minkä näköinen koostumus täällä. Katoppa. Itse asiassa ihan ok. No en nyt tiedä onko edes ok-hajunen. Vähän jotenkin kuvattavan näköisiä nämä biitsit täällä, mutta otetaan nyt täältä biitti. Nyt joku rouskuu. Tää voisi olla vähän maukkaampaa, jos tässä olisi esim. 450 millilitraa vähemmän vettä. Päivä on käytynyt iltaa. On siis. Meillä on nyt jäljellä ehkä 17,5 tuntia tätä haastetta. Ja nyt on tosiaan auringonlaskuaika. Ja Eetu on hakenut tuolta kalavehkeet. Joo, nää kannettiin tänne leiripaikalle ja ei ollut siimaa, niin... Mikä sulla siellä olikaan siimana tosiaan? Voitko kertoa meille? Täältä olin luova. Käytämme AUX-kaapelia. Tällä voi vaikka... AUX jatkojohto. Jos vaikka sitten kuuluu se kalan tanssi sieltä. Tässä on tämmönen 3,5 millinen. Niin just 3,5 millin viehe. Jigi Jack. Plugiviehe. Me ollaan tosiaan nyt tässä rannalla oltu, näkynyt vesistöä koko ajan, niin ei se oo kuule ku heittää toi tonne vesille vaan ja toivoo, että sieltä jotain tulis. Meillä on ollut vähän huono tuuri tämän kalastuksen kanssa yleensä. Niin on, siis me katsottiin tässä nyt ihan ajankuluksi niin koko ekakausi eeppistä roadtrippiä ja ollaan vähän fiilistelty, että mitä voitaisiin tehdä jatkossa ja kaikkea. Ja siinä se kalastus varsinkin ekalla kaudella niin aivan täysin farssi. Tää näyttää aika huolestuttavasti siltä, että meidän notski sammuu 0,5 minuutin päästä. Hei, tuppa kattoon kuvaajamies. Nyt on joku, täällä on nuotiossa joku juttu. Hetkonen, mulla ei ikinä mun eräilyuran aikana ei ole ikinä tullut tämmöstä. Kato, mä pelastin. Matella oli tikut siinä jossain lähellä. Mä heitin sytytysnestettä sinne. Maaginen tikku. Ai että. Nykikö? Kato. Mitäs? Mitä siellä on? Mitä tulee? Mitä? Tämmönen kala on! Herran jumala! Juman kautta! Mikä se on? Chicken Rogan Josh! Ja vielä -30. Nyt on tehty hävikistä Nyt on rare. hyvikkiä. Erittäin rare. Ihan käsittämätön. Siis jätkät, kannatti kantaa toi tänne toi vapaa. Tästähän tuli, ei tullut oikealla järvellä mitään, mutta meillä on täällä tämmöiset spesiaalijärvet. Ja siis on tämä. Se oli tämä näin. Kato kun siihen on haukkas oikein huolella. Silloin selkeästi. Chicken Rogan Josh. Muuttui siimasen ympäri. Aika hyvin se kyllä nappasi jotenkin todella. Kietoi. Ihan käsittämätöntä. Siis mä sain itselleni täydellisen niin kuin iltapalan. Tää on tämmönen mausteinen vielä tähän. Nätti tämmönen auringonlasku täällä. Ja meinaatko pistää niinku tuohon nuotion äärellä sen? se muuten varmaan olisi hyvä olla tossa edustalla. No pistä nyt, kun pistettiin se kuitenkin sytytettiin uudestaan tossa äsken. Matte pisti, se oli 30 sekkaa aikaa, että se sammuu. Siinä nuotiossa oli semmonen timeri. Jotenkin ollaan kyllä ihan hyvin päästy tämmöiseen erämeininkiin täällä sit kuitenkin. Kuin useasti äijät olette ollut jossakin vaikka aamulla kävelyllä ulkona ja siellä on ollut se, tai aamulla tai illalla, ja ollut se usva. Ja se on ylettynyt taivaaseen asti. Se on ihan perussetti, tämmönen iltasumu. Niin, se on keväällä Matte ihan normaalia, kun päivällä on aurinko lämmittänyt maan ja maa on lämpimämpi kuin ilma, niin sit kyllä sä tiedät miten sumu toimii. Kondensaatio. Kondensaatio. Hei, tää on ihan lämmin täällä jo. Ei nyt voi Tänne on laskeutunut ilta. Kello on itse asiassa nyt 23.08. Täyskuu näköjään. Kyllä, täyskuu on kyllä aika hienot maisemat. Mä en tiedä, että me liikutaan eteenpäin tuolla pilvien päällä. Mutta nyt kyllä oikeesti vähän nälkä. Pikku suolaisen himo pelailujen jälkeen.
Pitää tässä pistää tonne nuotioon vähän, että saadaan, saadaan vähän makkaraa. Ehdotuksia otetaan hei vastaan, että mikä voisi olla semmoinen 24H-haaste, mitä voitaisiin porukalla tehdä. Täällä toimistolla nyt ainakin voidaan tehdä ihan mitä vaan melkein. En mä tiedä, kyllä käsirautahaaste vähän ahistaisi. Mä en kyllä siihen mä en lähde kyllä Jos me tehtäis se, niin tajutko mitä me tehtäis? Mä vaan hyppäisin lentokoneessa, kun olisi pakko tulla mukana. Ai niinku laskuvarjon hyppy vaan yhtäkkiä. Mieti. Ei mitenkään. Siis mä en tiedä paljon sun pitäis mulle maksaa, että me niinku tommonen tehdään. Jos me saadaan Siis Konts-kanavalle 100 000 tilaajaa yhtäkkiä. Sittenhän 24H käsirautahaaste 300. Oh no. Se olisi ihan kauheaa. Siihen tarvitsisi maailman pisimmät ketjut väliin, että saisi vähän etäisyyttä. Ei puhuta tästä enää, koska tää leikataan sitä oikeesti pois, koska muuten kaikki on silleen, että tehkää. Ai sun makkara on valmis. Se tuli nopea tossa. Toi on niin tehokas toi meidän nopsa. Toi on kyllä jännä, että se on noin tehokas. Se on ollut niinku 9 tuntia päällä ihan täys hööga. Joo, ja siis ei oo tarvinnut kuin kerran sytyttää uudelleen tai meinas sammua, mutta vitsi tää on kuuma. Miten tää? Pitää tää hemmetin sinappi avata. Hölliinkö se vähän hot? No on vähän kuuma. Mutta ei kärtsänyt pinnasta. Juustot meinaa tulee Laava. Hei, nyt pitää tehdä vähän isompi elvytys tuohon. Nyt on kyllä! Windows-versio, sit tuki on päät. Mikä Windows? Nuotion tuki. Nuotio softapäivitys. Nuotion softapäivitys. Ville nyt äkkiä tee jotain. Onneksi mä nyt sain sen tässä makkarat tehtyä siinä just. Windows uusi versio Bonfire. Mulla on tässä sammutuspeite, kun Ville käynnistää ton uudestaan ton nuotio, ettei vaan käy mitään. Tätä ei koskaan tapahtunut. Miten me ollaan tässä niinku tehty? Kello on nyt 2.44. Haastetta on jäljellä ehkä 11 tuntia vai? 11 tuntia 52 minuuttia. Aika meni oikeastaan nopeasti. Me vaan rupateltiin. Mutta se on jännä, kun tuolta taivaalta taas näkyy jotain ihmeellisiä YouTube-videoita ja ollaan. Meillä tuli kyllä revontulissa näkyy YouTube-videoita. Se oli jännä, kun se niinku Matte niinku alkoi jotenkin silleen puhumaan jotain semmoista niinku ihme YouTube-linkkiä alkoi vaan luettelemaan ja sitten jotenkin alkoi vaan näkyä kaikkia ihme videoita tuolta näin. Eikä me nyt mennä nukkumaan, kello on 3. Kello on nyt siis, kun nyt meni se väsy ohi. Sanotaan tossa niinku tunti sitten väsyttiin ihan super paljon. Me ollaan tässä nyt vähän Nyt taas virkistä. virkistä, kun katsoo. Laatukontenttia. Kyllä. Ai, no nyt loppu. Nyt loppu. Pitääkö sammuttaa tuli? Oota, Se on vähän iso, pitää polta. Noin, nyt meni. Sammu ennen kuin puhalsi. Se tiesi, että se tullaan sammuttamaan. Se hyväksy poltalla. Mites tää sit sammutetaan? Kato! Vitsi miten hyvä. Siis kuu sammu taivaalta. Miksi toi taas päällä? Ville! Et sammuttanut sitä kunnolla. Itsestään Tän takia se katsotaan, ettei kuolla häkä. Sammuta notski. Nyt jos koskaan, niin muistakaa tilata kanava. Päivitä ja sammuta. Päivitä ja sammuta nuotio. Päivitä ja käynnistä uudelleen. Kipinä vahtina. Ei nyt alkaa olla oikeesti vähän väsy. Mennään. Hyvä yötä. Eikö? Huomenta. Huomenta. Oli ihana herätä noihin luonnosta kuuluviin Windows-merkkiääniin. Piti pistää noita niinku luonnon ääniä tuolta niin kuuluvaa. Mut hei, 4 tuntia 25 aikaa. Antakaa mun olla. Tää tulee tää aamuaurinko täältä vielä. Ei vittu, älä enää laita sitä. Ei! Aamuaurinko. Ei. Ei. No oota. Joo.
perus erävaruste, tämmönen grinderimessis. Onko sulla Eetu kuin useasti, kun sä oot eräilemässä, niin tommoset posliinilautaset mukana? On. Aina. Ne on kyllä käteviä täällä erämeiningeissä. Mua nyt vähän ahistaa, kun tää niinku uppoo tänne. Tänä ei välttämättä. Tää on niinku todella... Pitäisikö vähän vielä... Otetaan aikaa tuhoon. Tää on kyllä yksi varmaan hazardeimmista jutuista, mitä mulla on täällä tehty. No niin. Nyt on farssiainekset. Nyt on meillä farssiainekset. Mulla on niinku mitään hajua myöskään siitä, että paljon tätä niinku tänne laittaisi. Laitat sen koko. Tämänkin veden olisi siis voinut tietty silleen niinku mitata. Mutta ei. On vähän studi tää. Lähtee kyllä päiväkäyntiin. Oho. On jännä luontoääni nyt kyllä kuuluu jostain. Mikä tommonen hurina edes on? Jotenkin toi meidän nuotio täällä vähän hurisee tolleen jännästi. Joo, no on jännä toi nykyajan nuotiot, kun ne pitää niinku firmparee päivitellä ja hurisee ja piippaa. Niinku, en oo kyllä tommoista nuotioa ennen nähnyt ite. Kato, taas pitäis päivittää ja piippaa ja mitä kaikkea. Ihan oikeesti. Kyllä ennen oli nuotiotkin parempia. Minkä niminen kaupunki on Simpsonit TV-sarjan tapahtumapaikka? A. Springfield. B. Smallville. C. Liberty City. Vai D. Cabot Cove? Tää on siis, mä niin näen ne kommentit jo, että tälleen ne etelän vetelät eräilee. Tämähän se ois muuten joo, totta. Mikä on siis siis too true. Bardit ovat ohi. Siivotaan vähän niin. Mut joo, oli kyllä kiva tää. Milloin me otetaan uusiksi? Kiva ollut pitkästä aikaa siis oikeesti vaan hengata silleen, koska emme olla täällä hirveästi oltu ja ollaan vältelty ihmiskontaktia. Voidaanko olla ekstra tunteja vielä? Toinen päivä vielä. Toinen päivä olisi oikeesti mennyt. Kelaan, me ollaan täällä oikeesti, nyt on lauantai, me niinku käytetään meidän viikonloppuun tähän. Ei nyt hauskaa ollut oikeesti. Rupesko se olee kuule? Oi sehän hohkaa lämpöä. Tuoksu sun hyvälle? On muuten lämmin. Kyllä toi on näppärä oikeesti. Ei voi muuta sanoa. Huhhuh. Kuinka monta kertaa me voidaan heittää läppää tästä meidän nuorista? Vielä pari. 5 minuuttia. 5 minuuttia, sit tää aika on mennyt ihan supernopea. On ihan hyvin olisi voinut tehdä tän 48 tuntia. No niin, ja siis kun miettii kuinka kauan me ollaan täällä oltu vaikka lanien aikaan. Tää meni kyllä nyt, mä jotenkin varauduin siihen, että meillä tulisi tosi tylsää. Meillä oli kauheasti kaikkia pelejä mukana tälleen, mutta Ei tuu pelaamaan. toki tää olisi ollut hankalempaa, jos me ei oltais katsottu julkea. Mut hei, pitäisikö meidän sammuttaa toi tuli tosta? Sammuta. Ai vihdoin. 24 tuntia palannut tuossa. Se on kyllä aika hyvä. Välillä pitänyt filmissä päivittää. No joo. No niin, tallotaan tosta noin. Vähän savuttaa Kyllä vaan. savuttaa. Oho, Se on ne hiilet, kato. miten ne hiilet nyt? Pitäisikö siihen heittää nyt jotain niinku... Oho, noin. Aikamoinen. Vitsi. Pitää katsoa, ettei se vaan jää kytemään, se on vaarallista. Sammu kyllä. Oi jumpe. Oli siis oikeesti, yöllä oli tosi hieno meininki, oli hieno auringonlasku ja hyvää säätä ollut. On. Ei oo tullut yhtään. Vähän kuuma jopa. Joo, on ollut Jännä. tosi lämmin. Kesä tulee. Eilen sanottiin, että ei noita tarvii ottaa pois, ei noi palovarottimet reagoi tohon. Kaksi. 1. Yeah! Tää oli tosi paha. Tää oli helppo. Tää oli ihan helppo. Helpoin Niin haaste oli. tää on ollut. Mutta tehtiin oikeesti 24H. Jep, ei edes huijattu. Ei tarvi. huijattu. Ei, siis oli ihan sikakiva. Kyllä. Nyt sitä tykkäystä ja tilausta ja ilmoitukset päälle. Todellakin. Ja kommentoi jotain. Videoita, Niitä tarvitaan. huonoja ja hyviä, kaikki otetaan vastaan. Tästä se lähtee. Tää oli nyt sieltä eeppisemmästä päästä ehkä musta tuntuu. Kun ollaan katsottu sitä meidän idealistaa, niin voi tulla mitä vaan.
Niin voi. Mutta se on tämän kanavan vahvuus. Juu, me tehdään yhdessä, pidetään hauskaa. Joo. Kyllä. Ei kai tässä muuta. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Moro! Moro!